Welcome back everyone to PS2, your favorite sports channel. We are back with another video, and this time we are in Espoo, Finland for the Finnish Indoor Championships, featuring a women's pole vault contest between Saga Andersson and Wilma Murto. Now, we do not have every single jump from this competition, but there is still more than enough here to enjoy, and it is a really interesting contest with some exciting moments between two big names. If you are new here, make sure you subscribe and turn on notifications so you do not miss the next video. Leave a like to support the channel, and let me know in the comments what you think of the competition and both performances. Alright, let's get into it. This is 25-year-old Saga Andersson from Finland. A strong name on the Finnish pole vault scene, Andersson has built her career around consistent performances at the national level, with multiple Finnish Indoor Championships titles and a Finnish Championships win outdoors as well. She won the Finnish Indoor title in 2017, 2018, and 2022, and added the National Outdoor title in 2025 in Espoo. Her personal best is 4.55 meters. And you just saw Andersson clear 4.21 meters on her second attempt. This is 27-year-old Wilma Murto from Finland. Murto was in supreme form during the 2022 and 2023 seasons, producing the best stretch of her career. In August 2022, she won the European Championships title in Germany with a national record 4.85 meters, which remains her personal best. About 7 months later, Murto won the European Indoor Championships title in Istanbul. Then 3 months after that, she won the European Team Championships title, and a month later, she went on to win the Diamond League in London. With that form, Murto entered the 2023 World Championships in Budapest and came away with a bronze medal, finishing behind Nina Kennedy and Katie Moon, who shared the title. Since then, though, it has been a difficult period for her, with injuries affecting her progress. She withdrew from the 2024 World Indoors during the competition after a slight ankle niggle. Even without being fully fit, Murto still did well to finish 6th at the Paris Olympics. In 2025, Murto hardly competed at all as the injury struggles continued. Murto is back and looks noticeably leaner now, but the big question is whether she can stay healthy and find that top form again. She starts off with a failed attempt at 4.31 meters. When athletes go through a bad period because of injuries or loss of form, they often come back looking noticeably leaner. That usually tells you they have been putting in a lot of work behind the scenes, training hard, managing their diet carefully, and trying everything possible to help the body recover and get back to peak condition. We saw that with Molly Cottery as well, who came back looking leaner and then went on to win the World Indoor title in 2024. And Murto goes over the bar comfortably on her second attempt. No niin, nyt oli siellä merkit jo paremmin paikallaan ja pääsee tuohon maastalähtövaiheeseen hyvin tulemaan ja sitten ei ole mitään ongelmaa. Eli hypyys on vaihtelua suorituksesta toiseen ja se on ihan luonnollista ja ymmärrettävää. Jos ajatellaan Wilman mahdollista maailmanmestaruuskilpailun matkaa, niin se ei päässä vain 12 parasta naista maailmassa päässä. The bar is at 4.41 meters, and this is Andersson with her second attempt.
Toistamiseen Andersson yrittämään tähän korkeuteen ja nyt menee yli. And Anderson is over this time. That is an important clearance for her, and you can see what it means in the reaction. It was not the cleanest vault, but she found a way through, and that's all that matters. Seuraavan korkeuteen 451. Ponnistuspaikka kutakuinkin kohdallaan. Tuossa nousuvaiheessa tulee pieni kontakti rimaan, mutta ei onneksi tuonut sieltä rimaa alas. Tää on niin saakalle kuin Vilmalle. The bar is now at 4.46 meters, and an under pressure Anderson is ready to take her last attempt. If she clears the bar, it will be a new season's best for her. Zach Andersson. Ja hänen seuraava hyppynsä. Andersson vauhdissa. Ja tästä lähtee sitten... And the bar goes down. She does not make it, and unfortunately, that brings Anderson's competition to an end. She finishes in second place at the 2026 Finnish Indoor Championships with a best clearance of 4.41 meters. She will be disappointed not to get the 4.46 meter clearance and the season's best, but there were good signs here, and she can take confidence from the way she fought through the contest. Rimassa itse asiassa taisi olla jo 4.51. Täällä on tulospalvelussa vähän eri lukuja, mitä toisessa tulospalvelussa, että ilmeisesti tässä hypättiin jo 4.51, 4.46 hän Kyllä. yli meni, mutta 4.51 sitten oli tällä kertaa liikaa. The bar is now at 4.51 meters, and this is Murto with her second attempt. Keskittyy yritykseen numero 2 korkeudesta 446. Seiväs jälleen ilmoihin ja siitä Vilma Murto liikkeelle. Toinen yritys. And she is over the bar cleanly this time. That is a much better jump from Murto. The run looks more settled, the takeoff is sharper, and she gets good height over the bar without any real trouble. Olla se laskelmelkki ihan kohdillaan. Ja kohti suoraan rimaa päin, ei ongelmia tämän suorituksen kanssa. Pikkusen meinaa siihen hyppy katketa, mutta taidolla taiteilee sitten hypyn yli asti. Ja 4.51. Joo, se oli Joo, 4.50. The bar is now at 4.56 meters, and Murto is getting ready for her first attempt. Vilma Murto. Hetken kuluttua vuorossa. Ja katsotaan nyt sitten. Tuokki, sulla on siellä se toinen vielä tulospalvelu, että mitä Vilma lähtee. 451 taitaa jättää nyt väliin, joten 456. No niin. 456 Vilma Murto. Tosiaan 460 tuolla Lievinissä. Pitkään aikaa ensimmäinen kilpailu 16 askeleen vauhdilla. Ja nyt 456 Murto. Ensimmäinen yritys tähän korkeuteen on jo Suomen mestari. Ja piisyyhän se rima. And she clears it on her first attempt. She did make contact with the bar on her way down, and as you can see, it is still wobbling. But a clearance is a clearance, and sometimes you need a little bit of luck. For Murto, that first attempt clearance is a real confidence boost. Every first attempt clearance gives her more belief and some much-needed competition rhythm. Seipää matkaa ja kohti suoraan rimaa kohden. Ei ongelmia. Hieman meinaa hyppy katketa ja tulee pieni kontakti siihen rimaan, mutta sinne se jää kannattimilleen ja tämähän on hyväksytty suoritus. She smiles. She can't believe how that bar is still up. Mahdollisia maailmanmestaruuskilpailuasetelmia mietitään, niin siellä on tosiaan se tilanne, että Vilma on hypännyt 4.60, 12 hyppäjää otetaan matkaan mukaan. Ja sitten jos on tasatilanne, niin toiseksi paras kilpailusuoritus ratkaisee ja tällä on nyt oma merkityksensä tuossa kamppailussa, mutta mieluisaa olisi tietysti, jos Vilma pääsisi vielä... Murto is telling the official what height she would like to attempt next.
4.66 meters it is, and Murto is on her last attempt. It would be a season's best for her if she clears it. Not today. Wilma Murto ends her campaign with a best clearance of 4.51 meters and takes the 2026 Finnish Indoor Championships title. 4.51 meters is pretty modest by Murto's standards, but this is only her second competition of the season, and she is still working her way back into form after a long absence due to injuries. The most important thing here is the win, the competition experience, and signs that she is moving in the right direction again. That is it for this video from the Finnish Indoor Championships in Espoo. Murto gets the title, Anderson takes second, with a strong performance, and even though we did not have every jump from the competition, this was still a really interesting contest to follow. If you enjoyed the video, make sure to leave a like, subscribe to PS2, and turn on notifications so you do not miss the next one. Let me know in the comments what you made of Murto's performance and how you think her form is building this season. And before you go, there is a brief interview with Murto coming up next. It is in Finnish, so if you understand Finnish, stick around for that. Thanks for watching, and I will see you in the next video. Wilma Murto, onneksi olkoon, sieltä se Suomen mestaruus tuli tuloksella 4.56. Ootko tyytyväinen? Osittain, että kyllä tossa niinku nälkä kasvaa syödessä. Et tietenkin oli heti season best ja olisi ollut kiva parannella ja mennä taas siinä mielessä pieni askel eteenpäin, mutta ei tää hukkaan tää päivä mennyt, oli kiva kisata ja kyllä se Suomen mestaruus maistuu. Minkälaisia ne hypyt tänään oli? No vähän samalla tavalla kuin viime viikolla Ranskassa, että semmoista vaihtelua tulee ja musta tuntuu, että semmoinen niinku toleranssi semmoisille pienille virheille on aika huono. Että jos joku on vähän vinossa, niin sit mä en löydä sitä hyppyä, että sen pitää osua aika nappiin, että mä saan tehtyä semmoisen kokonaisen ehjän suorituksen. Ja sitten mutta kyllä ne niin kuin onnistuneet hypyt ja ylitykset ja tänään verryttelyssä tuli semmoinen fiilis, että on kyllä taas menty viikolla eteenpäin ja asiat menee eteenpäin. Et ihan hyviä signaaleja, vaikka ehkä toi tulos vähän kaiveleekin. Miltä tällä hetkellä semmoinen balanssi tuntuu henkisesti ja fyysisesti ja miten valmennus pelittää Teron ja Tommin kanssa? No pelittää tosi hyvin. Mulla on kyllä tosi hyvä fiilis tehdä ja mennään askel kerrallaan eteenpäin ja kaikki vetää samaa köyttä samaan suuntaan, niin on tosi hyvä fiilis tehdä, että on kyllä tosi tyytyväinen. Että semmoinen vapautunut ja iloinen olo kilpailla ja se on tosi tärkeää. Joo, sen vapautuneisuuden näkee tänne asti. Hei, kerro vielä, että lähdetkö yrittää vielä tässä ennen MM-halleja niin sitä rajaa? Joo, se voi olla, että tämäkin tulos jo vankistaa mun niin kun ranking-paikkaa, että tuossa nyt lasketaan sen kauden parhaan lisäksi myös niin kun kauden toisiksi paras tulos ja sitten katsotaan sieltä niitä ranking-sijoituksia. Tämä voi tehdä jo ihan hyvää sille, mutta ei lasketa sen varaan, että ensi viikolla on vielä mahis tehdä niitä näyttöjä, niin ensi viikolla on kisat vielä edessä. Et ihan varmaan ei ole vielä mikä kisa, mutta kisat on. Kiitos. On tää tuokki aika muista meillä